Terppa. No ei nyt, no niin. Älä nyt vielä puhu, kun pelikään ei vielä ala. No ei niin. Joo. No milloin tää startattaa? Me katsotaan, että tää vittu sun kone lähti. Tulikin mopo. Mitä vittua? No nyt saat. Ei nyt tää jotenkin vaikka. Ota peli. Ota tätä. Hei. Tiedätkö mitä? Tää on aika vitu huono peli. Hei. No, Noah Resents. Mikä tän pelin nimi oli? I will kill you. Okei. His fattest Kame Kretation. An indie horror game. Pilot use 3D mode. Tää oli aika huono peli, mä en voi muuta sanoa. Tää oli aika huono peli. 0/5. Todella. 0/5. Kaatukin vielä. Kuvaskohan se nyt mitään vittu? Ei. Kuunnella äänitä. Ja kaikki aina tarkistaa tälleen, ettei sitten huomaa aamulla, että kaikki on mennyt vituiksi. No täällä se ääni.